Morjesta, hyvät kuulijat. Nopea video tulevasta kolmessa kotiavauksessa 2023 kotiavauksessa. Espoon EPS on vastassa. Hieno, että on kotiavaus huomenna 12. päivä 5. kello 19 alkaa ottelu. Mielenkiintoinen kotiavaus tiedossa. Jätsi on pelannut. Voi ne pelit, mitä mä olen nähnyt omiin silmiin, todella hyvin, mutta parannettavaa löytyy, kuten aina pelipeliltä löytyy. Mutta usko ei koskaan lopu. Pelattiin me huonosti taikka hyvin. Mielellään hyvin pelataan ja saadaan tärkeät 3 pistettä kotiavauksessa. Ja jokaisessa pelissä taistellaan voitosta. Totta kai loppuun asti. Mielenkiintoinen ottelu tulee huomisessa FC Jatsi peli EPS pelistä. Ottelu tulee ratkeamaan, minä ennakoin tässä erikoistilanteissa. Ratkee ottelu Jatsin maa 1-3 maalin erolla. Jatsi voittaa ottelun joko 2-1 tai sitten 3-0. Jompikumpi. Odotan tasassa vääntöä. Ei muuta. Palaillaan huomenna videoiden parissa. Moro!